joku kilpailija esittää. Musta on hienoa, että jostain kappaleesta, jota itse tehnyt ja ollut mukana sen luomisprosessissa, niin siitä tulee semmoinen iso kappale, että muutkin haluaa esittää. Se on musta tosi hienoa. Upea juttu. Voitteko te hyvin? Mitä teille kuuluu? Onko kaikki niinku... Niin kuin mä sanoin, me ollaan hengissä, me ollaan voittajia. Se on ensimmäinen saavutus. Mut sit mä kerron taas rakkaudesta niinku... Monesti on tehnyt aiemminkin. Yeah.